Osto reskontra, vaihtotase, likviditeetti, jäännösvero. Sinä kirjanpitäjä, jos sä termistytyttää intohimon liekit sulla rinnassa, mutta se tuntuu välillä, että työhaku on vähän raskasta, niin mulla sulla on ratkaisu. Workpower. Workpowerin kautta yksi työhakemus avaa sulle monta eri ovea. Meillä on tarjolla töitä niin pienestä kuin suurestakin yrityksestä, oman mielenkiinnon ja osaamisen mukaan. Laaja yritysverkostamme kattaa työnantajia ympäri Suomea, jota meidän kautta on helppo työllistyä kotikaupunkiin tai vähän kauemmaksikin. Kuuntelemme aidosti, mihin haluat urallasi edetä ja millaisia asioita toivot tulevalta työnantajaltasi. Alo. Ja meitä kuuntelee taatusti työnantajat kautta maan. Näillä eväillä me pongataan juuri sinulle sopiva työpaikka. Ei muuta kuin hakemusta kehiin ja ruvetaan hommiin.